Palmut ja saniaiset viheriöivät. Aavalin ja koliperin kukat kukkivat. Elämän kauneus on suljettu lasiseinien sisään. Sisältä näkee ulos, ulkoa näkee sisältä. Kaksi maailmaa välissä lasiseinä. Ulkona on harmaata, sohjoista ja märkää. Sisällä solisee suihkulähde, koikarpit uivat altaassaan. Lumikuningatar ja Veenuksen kenkä sokaisevat kauneudellaan. Kaktusten piikit pistävät. Pallo kiitää kosmoksessa. Meidät on luokiteltu koristekasveiksi ja rikkaruohoiksi. Hyötyjä loiskasveiksi. Vieraslajeja ei suvaita. Kuka rikkoisi meitä erottavan lasiseinän?